Joo, meikäläinen on tosiaan itseä. Tervetuloa uuden videon pariin. Pelaillaan Skywarsia Hypixelissä. Ja... Joo, en tosiaan tiedä, älkää kysykö. Jätkä kollektas mun kalat. Oli varmaan hyvät kalat, kun putosit noin kevyesti. Hehe! Okei, mä en tiedä mitä hauskaa tuossa oli. Mut hehe! Jos kärsitte yhtä vakavista mielen tilaa häiriöistä, soittakaa Amber Lampsi, koska ne tykkää auttaa. Bro. You good? You good? Joo, se meni tappaa. That was awkward. Etsi, sä oot ihan paska nowadays. Okei, et sä ollutkaan hyvä, koska... Okei, se meinas heittää itteensä kananmunapotioneen. Aha! The fuck happened? Ja mitä? Okei. Okei! Mä ymmärrän, että sulla on huono päiväkone, mut ei näin huono voi olla. My computer is lovely doing. Let's help. Okay, dude. Okay, that just happened. Niin me voitais ottaa tuo kaple tosta. Ja käyttää sitä, että me voitais piestä ihmisiä. I think that's smart. Holy freaking god for holy jeebus! Toi just tapahtu. Toi just todellakin tapahtu. Tota ei just tapahtunut. Tota ei just tapahtunut. Anteeksi, sitä ei tapahtunut. Dude! Miten? Ah. Mietit, mitä se ottaa knockbackia mut. Oh my god, mikä kombo. Okei, okay. GG. Kiitti, kun katsoitte tämän matsin, me hypätään seuraavaan peliin! Huop! Tosiaan, tervetuloa. Ja me ollaan täällä kolmannen vai neljännen vai monennen matsin parissa, mä en tiedä. Mä en oo kovin hyvä matikas, mut onneksi mä menen omikseen. Siellä opetellaan matikka ihan jotkut asiat hiessä. Hackste. Mut hei, me saatiin pruttuja hyvä chestplate, joten kaikki on hyvin. Minecraftin voimalla. Vihdoin se kuoli. Selkeästi ihan pirun kauan kuolla. Hoo. Noni. Nyt! Yes! Nätti! Fight me! Psych! Se oli hyvä! Se oli tosi hyvä! Ja me hypätään vielä viimeiseen peliin, joten heippa! Okei, no niin. Sitten mennään tästä, otetaan tästä chesti. Heittää nää ihan pirun hyvät kamat päälle. Okei, se ei saanut tuota semmoista mitään erikoisempaa hullua komboa tossa lopussa, joten kaikki pitäisi olla hyvin. Okei, se otti kaiken sieltä. Tää on luutattu nyt. No niin, me saatiin se alas. Mietit, miksi mä hidastuin niin paljon mun loppuva speedi.
tää sama taktiikka. Nätti. Rekt. Missä on ihmisiä? Täällä on joku. Okei, no niin. Sitten Firessu. Otan poisoni tohon. Ja okei, me vaihdettiin just meidän rodi. En tiedä miksi. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä en oo todellakaan varma mitä mä teen. Joo, kuten huomaatte, niin mä en oo todellakaan varma mitä mä teen. Ota knockbackia, hyvä herra. Tää on muuten hyvin perseestä, jos se tota. Okei. Tää on vähän haastava peli. Se on yllättävän huono. Mut mä oon silti yllättävän paljon huonompi. Mä en tiedä miksi mä oon näin huono nytte. Huono nytte, mutta... Tuva. Katsotaan mitä tapahtuu. Noni, GG, se oli siinä. Se oli siinä. Vai oliko? Oli. GG, kiitti kun katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos tykkäsitte, ettekä tykkäsitte, jotka kanavia, jos ette ole sitä vielä tehnyt. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi siihen asti. Ciao!